Antti Siltala, Egypti ensimmäinen vastustaja maailmanliigassa. Mitä ajatuksia joku herättää? Ei oikein mitään, kun en ole nähnyt yhtään videoa, eikä oikein hirveästi tiedä joukkueesta. Että vähän huuja kuuluu, että siellä on hyvä hakkuri ja passari. Mutta ei oikein, vähän semmoinen oman pelin kautta mietteet, että kyllä meidän oman pelin pitää olla hyvä ja sitä kautta voittaa sitten nuo pelit. Tätä haastattelua tehdessä aikaa kuitenkin 2 päivää vielä ensimmäiseen kamppailuun, eli jotain tietoa Egyptistäkin tulee. Mutta onko helpompaa osata lähteäkin peliin niin, että vastustajasta ei ole tarkkoja koordinaatteja, koska näinhän kävi EM-karsinnoissakin Kreikkaa ja Latviaa ja Englantia vastaan? No joo, on se tietysti. Ainahan se tärkeämpi on se, miten oma peli pysyy kasassa, että sitten ne loppuhieno säätö tulee sitten sieltä vastustajasta ja sitten miten oma taktiikka perustuu niitä vastaan. Et, kyllähän se kaikkein tärkeä, että omat pelaajat pysyy kasassa ja hoitaa se oma hommansa, niin kyllä se sieltä tulee. Ennen EM-karsintoja puhuttiin paljon siitä, että valmistautumisaika on lyhyt. Nyt tietysti joukkue saa olla yhdessä nämä EM-karsinnat ja viikon kohta täällä Tampereella, niin missä tämä näkyy kaikista eniten? Väsymyksessä. ei se mitenkään. Sehän näkyy sillä, että meidän peli paranee koko ajan ja kaverit tulee tutummaksi ja toivottavasti vastaa torjuhmitykset ja torjuntapuolustus, niin rupeaa niin kuin rullaamaan omalla tasolla. Että, ja loppuu se ailahtelu, mitä meillä oli karsinnoissakin jo, että pelattiin välillä todella hienosti ja välillä taas sitten puuttu se terävi ote siitä, että toivottavasti näkyy niin kuin tasaisuutena ja että pystytään asteelta parantamaan koko ajan. Egypti avauspelinä, joka on ennakkoon lohkon heikoin vastustaja, koska muut ovat USA ja Venäjä, onko tämä hyvä lähteä tämä pää edellä mukaan? Joo, kyllä mä uskon, että tämä on varmaan paras lähestymistapa meille, että nyt kun tähän saa omat hyvät pelit ja voitot alle, niin mä luulen, että saadaan todella hyvä alku tuohon ja pystytään haastamaan kyllä jenkit tosissaan.